Oletko koskaan tuntenut muuttuvasi, mutta et osaa selittää miten? Pinnalliset keskustelut alkavat väsyttää. Paikat, jotka ennen tuntuivat merkityksellisiltä, tuntuvat nyt tyhjiltä. Ja sisälläsi outo rauha, kuin jokin järjestyisi hiljaa uudelleen. Se ei ole masennusta, se on siirtymä. Se on sielusi vaihtamassa taajuutta. Carl Jung sanoi, että tulee hetkiä, jolloin emme enää ole sitä, mitä olimme, mutta emme vielä tiedä, mitä olemme tulossa. Ja monille tuo käännekohta ei tule ilotulituksin, vaan 3 hiljaisena, epätavallisena merkkinä, jotka viittaavat uuteen sisäiseen värähtelyyn. Nämä merkit eivät ole olemassa vaikuttaakseen muihin. Ne ovat olemassa tunnistaaksemme toisissamme ne, jotka ovat kulkeneet läpi pimeyden ja palanneet toisenlaisina, läsnä olevampina, totuudellisempina, rauhallisempina, jopa kaaoksen keskellä. Jos tunnet, että jokin syvä osa sinussa on muuttumassa, saatat jo värähdellä eri taajuudella. Sitä ei aina voi selittää. Mutta jossain kohtaa matkaa jokin muuttuu. Se, mikä ennen oli kiireellistä, menettää merkityksensä. Egon taistelut, torjutuksi tulemisen pelot, tarve todistaa omaa arvoa, kaikki alkaa tuntua mitättömältä. Ei siksi, että elämästä olisi tullut helpompaa, vaan siksi, että jokin sisälläsi on kypsynyt. Korkealla värähtelevät ihmiset eivät ole parempia. He ovat ihmisiä, jotka ovat kulkeneet läpi menetyksen, kohtaamisen ja uudelleen syntymän. Ja se prosessi ei näy ulospäin, se tapahtuu pimeässä. Juuri siellä, kivun hiljaisuudessa, sielu alkaa järjestyä uudelleen. Carl Jung kutsui tätä individuaatioprosessiksi. Hitaaksi, syväksi ja rohkeaksi matkaksi tulla siksi, kuka todella olet. Ei miksi muut halusivat sinun tulevan, ei miksi teeskentelit ollaksesi hyväksytty, vaan siksi, mikä nousee, kun lakkaat pakenemasta totuuttasi. Tämä korkeampi värähtely ei ilmene puheissa. Se näkyy katseessa, joka ei tuomitse. Tavassa kuunnella enemmän kuin puhua. Läsnäolossa, joka ei yritä korjata toista, vaan hyväksyy. Se on hiljainen muutos, mutta se muuttaa kaiken. Sielu alkaa etsiä toisenlaisia taajuuksia. Vähemmän melua, enemmän merkitystä. Vähemmän kontrollia, enemmän antautumista. Vähemmän ulkokuorta, enemmän ydintä. Ja näin, ilman suurta numeroa, alkaa uusi vaihe, kevyempi, aidompi. Yhteydessä siihen, mikä todella merkitsee. Usein herääminen alkaa hetkellä, jota haluaisimme välttää. Kun jokin särkyy, suhde, unelma, identiteetti, me kuvittelemme menettävämme kaiken. Mutta juuri silloin, kun kaikki näyttää romahtavan, elämä alkaa kuiskata totuutta, jota emme ennen kuulleet. Kipu on outo opettaja. Se ei puhu lempeästi. Se repii pois sen, mihin olemme kiintyneet, ja paljastaa, mikä on aitoa. Carl Jung sanoi, että tuska on välttämätön portti tietoisuuteen. Ilman kärsimystä emme koskaan kyseenalaistaisi naamioita, joita käytämme. Kun elämä pysähtyy, ihminen alkaa katsoa itseään ilman suojia. Aluksi se tuntuu sietämättömältä. Hiljaisuus on raskasta, yksinäisyys purevaa. Mutta hitaasti kipu alkaa muuttua. Se ei enää tunnu viholliselta, vaan portilta, oviaukolta siihen, kuka todella olemme. Ne, jotka värähtelevät korkeammalla taajuudella, eivät ole niitä, jotka ovat aina onnellisia. He ovat niitä, jotka ovat istuneet tuskansa vierellä, katsoneet sitä silmiin ja sanoneet, opeta minua. He ovat sallineet romahduksen, ja siksi he seisovat nyt vakaammin. Kärsimys riisuu meidät, se riisuu ylpeyden, puolustukset, kaiken sen, minkä kuvittelimme hallitsevamme. Mutta kun kaikki on poissa, jäljelle jää jotain hiljaista ja todellista, sisäinen rauha, jota ei voi menettää, koska se ei ole riippuvainen mistään ulkoisesta. Silloin alamme ymmärtää, kipu ei tullut tuhoamaan meitä, vaan herättämään. Se tuli murtamaan ne rakenteet, jotka eivät enää kanna. Sen myötä syntyy uusi herkkyys, ei heikkoutta, vaan kykyä tuntea syvemmin, elää rehellisemmin. Kun olet kerran kävellyt pimeyden läpi, mikään ei pelota samalla tavalla. Et tarvitse enää varmuutta, et tarvitse enää naamioita. Tiedät, että vaikka kaikki kaatuu, sinä selviät. Ja juuri siinä hetkessä, siinä hiljaisessa hyväksynnässä, sielu värähtää korkeammalla.
Ei siksi, että se olisi paennut kipua, vaan siksi, että se on muuttunut sen kautta. On hetki, jolloin ihminen lakkaa pelkäämästä hiljaisuutta. Se ei tapahdu yhtäkkiä, vaan vähitellen, usein vastentahtoisesti. Ensin hiljaisuus tuntuu kiusalliselta. Se nostaa pintaan ajatuksia, tunteita ja muistoja, joita olemme yrittäneet vältellä vuosia. Mutta kun olet istunut sen kanssa tarpeeksi kauan, jotain muuttuu. Hiljaisuus lakkaa olemasta tyhjyys. Siitä tulee tila, jossa sielu voi hengittää. Monet korkealla värähtelevät ihmiset kertovat saman asian. He eivät enää etsi jatkuvaa seuraa, taustamelua tai ärsykkeitä. He kaipaavat rauhaa, ei pakona, vaan paluuna itsensä. Carl Jung puhui paljon siitä, miten ihminen kohtaa itsensä vasta, kun hän uskaltaa olla yksin hiljaisuudessa. Ei naamioiden, ei roolien, ei sosiaalisten odotusten keskellä, vaan raakana, paljaana, totena. Hiljaisuus muuttuu kodiksi vasta, kun lakkaamme pakenemasta itseämme. Monille tämä on yksi hälyttävimmistä merkeistä. Kuinka joku voi olla tuntikausia ilman puhelinta, ilman keskustelua, ilman mitään tuottavaa? Mutta he eivät ymmärrä, nämä hetket eivät ole tyhjyyttä, vaan pyhyyttä. Ne ovat sielun lepohetkiä. Korkealla värähtelevä ihminen ei enää pelkää olla yksin, koska hän on lakannut hylkäämästä itseään. Hän on tehnyt rauhan sisäisen melunsa kanssa, ja sen jälkeen ulkoinen melu menettää voimansa. Hiljaisuudessa kuulemme asioita, joita kiire peittää, intuitiomme äänen, kehon viestit. Pienet oivallukset, jotka eivät synny järjellä vaan läsnäololla. Hiljaisuus ei ole passiivisuutta. Se on sisäinen tila, jossa kypsyy viisaus. Se on paikka, jossa ei tarvitse selittää itseään, puolustaa mitään, todistaa mitään. Se on tila, jossa vihdoin kuulemme sen, mikä on olennaista. Kun hiljaisuudesta tulee koti, elämä ei enää rakennu ulkoisen ympärille, vaan sisäisen vakauden varaan. Ja silloin alkaa kuulua jotain hyvin hienovaraista, sielun oma rytmi, oma ääni, oma totuus. Yhtenä päivänä huomaat sen tapahtuneen. Asiat, jotka ennen sytyttivät ärtymystä, eivät liikauta sinua samalla tavalla. Tarve olla oikeassa, tulla huomatuksi, saada viimeinen sana, ne alkavat kadottaa merkitystään. Ei siksi, että olisit välinpitämätön, vaan siksi, että jokin sinussa on hiljentynyt. Ego ei katoa koskaan kokonaan, eikä sen pidäkään. Se on osa ihmisen rakennetta, se suojelee ja antaa muodon elämälle. Mutta kun ihminen alkaa värähdellä korkeammalla taajuudella, ego menettää asemansa hallitsijana ja muuttuu palvelijaksi. Se ei enää ohjaa kaikkea, vaan seuraa suurempaa viisautta sisältäpäin. Carl Jung sanoi, että ego on kuin pieni saari laajassa meressä. Kun olemme nuoria tai pelokkaita, uskomme olevamme tuo saari. Mutta kun kypsymme, alamme tunnistaa meren tietoisuuden syvyyden, josta ego on vain aalto pinnalla. Irtautuminen egosta tuntuu ensin oudolta, jopa pelottavalta. Kuka olen, jos en ole saavutukseni, mielipiteeni, roolini? Mutta juuri siinä kysymyksessä piilee vapaus. Kun emme enää määritä itseämme sen kautta, mitä omistamme tai mitä muut meistä ajattelevat, alkaa todellinen elämä. Egon hiljeneminen tuo mukanaan rauhan, joka hämmentää muita. Kun joku kritisoi sinua, et tunne tarvetta puolustautua. Kun joku yrittää provosoida, hymyilet ja annat olla. Ei siksi, että olisit välinpitämätön, vaan koska ymmärrät, ettei mikään ulkopuolinen voi määrittää arvoasi. Tämä rauha ei ole välinpitämättömyyttä, se on tietoisuutta. Se syntyy, kun ymmärrät, ettei ole mitään todellista uhkaa. Elämä tapahtuu ja sinä katsot sitä, osallistut siihen, mutta et enää huku siihen. Ego haluaa hallita, sielu haluaa kokea. Kun nämä kaksi löytävät tasapainon, ihminen alkaa toimia ilman jatkuvaa sisäistä taistelua. Egon hiljentyessä avautuu tila myötätunnolle. Kun et enää ole jatkuvassa puolustustilassa, voit nähdä toisen ihmisen ilman suojia, ja silloin syntyy aito yhteys. Se on outo tunne. Olet yhä sama ihminen, mutta elät kevyemmin. Et enää kanna menneitä loukkauksia. Et enää tarvitse todistajia. Riittää, että olet totta. Jossain vaiheessa heräämistä tapahtuu hiljainen muutos katseessa.
Alat nähdä kauneutta siellä, missä kukaan ei pysähdy. Puun varjo iltapäivän valossa, vanhan ihmisen silmät, joissa asuu eletty elämä. Hiljainen hetki kahvikupin äärellä, ilman mitään erityistä. Se ei ole romantisointia, se on sielun herkistymistä. Kun värähtelet korkeammalla taajuudella, aistit toisin. Kaikki ei ole enää funktionaalista tai tehokasta. Alat huomata pieniä yksityiskohtia, jotka ennen katosivat kiireeseen. Carl Jung puhui siitä, kuinka yhteys syvempään itseen tuo mukanaan uudenlaisen suhteen maailmaan. Kun lakkaat etsimästä arvoa ulkoa, alat antaa arvoa sisäisesti, ja silloin yksinkertainen saa uudenlaisen loiston. Tämä on yksi niistä oudoista merkeistä, joita muut eivät aina ymmärrä. Sinä liikutut oudoista asioista. Sinä olet niin herkkä nykyään. Mutta se ei ole heikkoutta, se on läsnäoloa. Kauneus, jonka näet, ei ole ulkoista kiiltoa. Se on värähtelyä, jonka tunnet asioissa, jotka resonoivat totuuden kanssa. Se voi olla sana, joka koskettaa, ele, joka on vilpitön, tai hetki, joka on täysin irrallaan suorittamisesta. Tällainen kauneus ei ole esitys. Se ei huuda huomiota. Se ei ole sosiaalisen median syötettä varten. Se vain on hiljaa, mutta voimakkaasti. Kun alat nähdä tällaista kauneutta, alat myös elää toisin. Et enää täytä päivääsi vain velvollisuuksilla, et etsi jatkuvasti seuraavaa saavutusta. Sen sijaan alat vaalia pieniä hetkiä, joissa elämä hengittää. Tämä herkkyys voi joskus tuntua yksinäiseltä. Maailma ei aina arvosta hiljaista kauneutta, mutta sinä alat arvostaa, ja se riittää. Kauneus, jota muut eivät näe, muuttuu sinulle kompassiksi. Se kertoo, missä olet lähellä totuutta, missä virtaa elämä, joka on yhteydessä johonkin suurempaan, ei yliluonnolliseen, vaan syvästi inhimilliseen. Se on merkki siitä, että sielusi on virittynyt uudelle taajuudelle. Ja kun kerran olet nähnyt tällaista kauneutta, et enää halua palata entiseen. On yksinäisyyttä, joka murskaa, ja on yksinäisyyttä, joka vapauttaa. Kun värähtelysi nousee, alat huomata, että et enää pelkää olla itseksesi. Et tarvitse täyttä kalenteria, jatkuvaa seuraa tai keskustelua, joka vain täyttää tilaa. Yksinäisyydestä tulee tila, jossa lataudut, ei paikka, jonne joudut. Monille tämä muutos on hämmentävä. Ehkä olit ennen ihminen, joka ei sietänyt tyhjyyttä, joka haki hyväksyntää, tunnetta siitä, että kuului joukkoon. Mutta nyt jotain on muuttunut. Et enää tunne olevasi yksin, vaikka olisit yksin. Carl Jung puhui sisäisestä kumppanuudesta, siitä kun ihminen löytää yhteyden omaan itseensä niin syvästi, että ulkoinen yksinäisyys ei enää tee kipeää. Se ei tarkoita, että et kaipaisi toista ihmistä. Se tarkoittaa, että et enää katoa toiseen. Yksinäisyyden pelko kumpuaa usein siitä, ettemme tunne itseämme. Kun alamme kohdata sisäisen maailmamme rehellisesti, yksinolo muuttuu tilaksi, jossa voi hengittää vapaasti. Ei tarvitse esittää, ei miellyttää, ei selittää. Saa vain olla. Tällainen yksinäisyys ei ole kylmyyttä, se on kypsyyttä. Se on merkki siitä, että et enää etsi toista paikkaamaan omaa keskeneräisyyttäsi. Sinussa on tila, jossa voit viihtyä itsesi kanssa. Monet korkealla värähtelevät ihmiset viettävät paljon aikaa yksin. He vaeltavat luonnossa, lukevat, kirjoittavat, kuuntelevat hiljaisuutta. He eivät pakene maailmaa, he ovat vain löytäneet toisen rytmin, ja kun he palaavat seuraan, he tuovat mukanaan rauhan. Ei levottomuutta, ei tarvetta olla esillä, vaan hiljainen läsnäolo, joka tuntuu kuin lepo. Tällainen yksinäisyys ei ole eristäytymistä, se on juurtumista. Se on oivallus, että arvosi ei riipu muiden katseesta, että et ole vajaa yksin, vaan kokonainen. Se ei tapahdu yhdessä yössä. Mutta kun alat huomata, ettet enää pelkää iltoja yksin tai hiljaisia hetkiä ilman viestejä, tiedät, olet kotiutunut itseesi, ja se on yksi vahvimmista merkeistä siitä, että sielusi on muuttunut. Ihminen ei valaistu etsimällä valoa, vaan näkemällä pimeytensä. Näin sanoi Carl Jung, ja se on yksi hänen syvimmistä oivalluksistaan. Korkealla värähtelevät ihmiset eivät ole valoisia siksi,
että he olisivat aina positiivisia. He ovat kulkeneet oman pimeytensä läpi. He ovat katsoneet itseään silmiin silloin, kun oli kaikkein vaikeinta, ja eivät kääntäneet katsettaan pois. Meissä jokaisessa on varjo, ne osat, joita emme halua näyttää. Kateus, pelko, aggressio, pienuus. Nämä eivät tee meistä huonoja, ne tekevät meistä inhimillisiä. Useimmat ihmiset yrittävät paeta varjoaan. He naamioivat sen täydellisyyteen, hymyihin, saavutuksiin. Mutta varjo ei katoa ennen kuin sen tunnustaa. Jung kutsui tätä työtä varjotyöksi, prosessiksi, jossa ihminen kohtaa tukahdutetut puolensa ja integroi ne osaksi minuuttaan. Ei hyväksymällä kaiken käytöksen, vaan ymmärtämällä tunteiden ja reaktioiden juuret. Miksi pelkään hylätyksi tulemista? Miksi suuttumus nousee juuri tietyissä tilanteissa? Mitä en suostu itsessäni näkemään? Kun alamme tehdä tätä työtä rehellisesti, me muutumme. Emme enää tuomitse itseämme yhtä kovalla kädellä. Emme enää osoittele muita, koska tiedämme, että meissä kaikissa on sama ihmisyys. Tämä tuo mukanaan syvän myötätunnon, ei vain muita kohtaan, vaan itseä kohtaan. Ja kun hyväksyt oman keskeneräisyytesi, lakkaat vaatimasta täydellisyyttä muilta. Korkealla värähtelevä ihminen ei ole virheetön, hän on rehellinen. Hän on oppinut katsomaan haavojaan ilman häpeää. Hän osaa sanoa, tässä minä vielä kamppailen. Ja juuri siksi hänen lähellään on helppo olla, koska hän ei peitä totuutta. Varjon integrointi ei tee elämästä helpompaa, mutta se tekee siitä todellisempaa. Kun hyväksyt, että sinussa on sekä valo että pimeys, et enää tarvitse naamioita, silloin voit vihdoin levätä omana itsenäsi ja antaa muidenkin tehdä samoin. Ja siinä on voima, joka resonoi. Se on värähtely, jota ei voi teeskennellä. Se on ihmisyyden täysi spektri valossa ja varjossa. Se ei huuda, se ei vaadi, se ei esittele itseään kirkkailla kylteillä. Mutta jokainen, joka on alkanut värähdellä korkeammalla taajuudella, tietää sen hiljainen kutsu. Kutsu, joka ei tule ulkoa, vaan sisältä. Se ei kerro sinulle mitä tehdä, vaan muistuttaa sinua siitä, kuka olet. Se vetää sinua pois rooleista, joissa et enää mahdu. Pois paikoista, jotka tuntuivat kerran kodilta, mutta ovat nyt liian ahtaita. Tämä kutsu ei ole logiikkaa, se on syvää tunnetta. Hämärää varmuutta siitä, että jokin vaihe on päättymässä, eikä enää voi palata entiseen, vaikka yrittäisi. Carl Jung sanoi, että se mitä etsit ulkoa on usein juuri se, mitä jätät huomiotta sisälläsi. Hiljainen kutsu on muistutus siitä, että vastaukset eivät tule maailmasta, ne nousevat sisältä, kun lakkaamme etsimästä. Tässä vaiheessa moni kokee ristiriitaa. Pitäisikö jatkaa vanhaa työtä, vaikka sydän ei ole enää mukana? Miksi ihmissuhteet, jotka ennen tuntuivat tärkeiltä, eivät enää resonoi? Miksi kaipaan yksinkertaisempaa elämää, vaikka olen saavuttanut niin paljon? Nämä kysymykset eivät tarkoita, että jokin on vialla. Ne ovat merkkejä siitä, että sisäinen taajuutesi on muuttumassa, ja silloin ulkoinen elämä alkaa järjestyä uudelleen. Hiljainen kutsu voi olla epämukava. Se voi tuoda yksinäisyyttä, epävarmuutta, irtipäästämistä, mutta se tuo myös rauhaa, jota et ole koskaan ennen tuntenut. Ja tunteen, että nyt, vihdoin, elät linjassa sen kanssa, kuka todella olet. Tämä ei tarkoita, että kaikki olisi selvää. Se tarkoittaa, että olet valmis ottamaan seuraavan askeleen, vaikka et näe koko polkua. Korkealla värähtelevä ihminen ei elä täydellistä elämää. Hän elää totta, ja se totuus kutsuu lempeästi myös muita muistamaan, keitä he ovat. Ehkä tunnet tämän kutsun juuri nyt. Ehkä siksi luit tämän loppuun asti. Ehkä olet jo lähtenyt matkalle, vaikka et ole vielä sanonut sitä ääneen. Jos sydämessäsi on hiljainen kyllä, se riittää. Sielu kyllä tietää tien.